Tuttu tunne ja Eija täällä, hei. Arvoisa kuuntelija, tervetuloa ihan ensimmäisen esittelyjakson pariin. Minun nimeni on Eija, olen tämän Tuttu tunne-yrityksen perustaja ja usein äänessä näissä podcasteissa. Me olemme täällä sinua varten. Voit tulla, löytää oman hyvinvoinnin polkusi. Ennen kuin kerron, mitä me teemme ja miten se sinua hyödyttää, niin pari minuuttia taustaa. Eli vuosikausia sitten, ellei jopa hirveän kauan aikaa sitten, opiskelin Tampereella sairaanhoitajaksi. Ensin oppilaitoksen nimi oli Tampereen sairaanhoito-opisto ja seuraavana vuonna siitä tuli Tampereen terveydenhuolto-oppilaitos. Vastuuopettajamme, ihana Iiris Rautiainen, sanoi tuolloin, että tavoitteemme on tehdä itsemme tarpeettomiksi. Lause hämmensi valtavasti lähes lapsenkengissä ollutta nuorta hoitoalalle pyrkijää pitkän aikaa, kunnes jäi lähtemättömästi yhdeksi tärkeimmistä työn tavoitteista hoitotyön puolella. Tänään näin yhteiskunnassamme ja ihan maailmanlaajuisestikin paljon yksinäisyyttä ja näyttää, että se vaan lisääntyy. Pieni osa yksinäisistä valitsee tuon tien ja viihtyy siinä. En tiedä miksi. Suurin osa on jäänyt yksinäiseksi vastoin tahtoaan ja kärsii tilanteesta. Tahtoisi muuttaa sen, mutta ei pysty. Useimmilla meistä on halu olla osa ihmiskuntaa, olla yksi niistä nähdyiksi ja kuulluiksi tulleista ihmisistä, jotka voivat osallistua tämän yhteisen elämän ja yhteisen hyvän rakentamiseen, toki kukin tavallaan ja kykyjensä mukaan. Kun elämästä puuttuu kanssakulkija, vaikka sellaisen haluaisi, tai kun ei ole ketään, kenelle soittaa, ei ketään, kenen kanssa jutella tai käydä ulkona, tai kun kukaan ei oikeasti näe eikä kuule olemassaoloa, voi tilanne olla tosi rankka ja voimia kuluttava. Kaikille heille, jotka etsivät ulospääsyä yksinäisyyden syövereistä, on meidän tehtävämme olla alkumatkan käsi, tienviitta ja tikapuut. Sellainen saatteleva kanssakulkija, kunnes niitä muita kanssakulkijoita löytyy ja meistä tulee tarpeettomia. Kunnes päivät täyttyvät eletystä elämästä, puheensorinasta, henkilöistä, joiden kanssa jakaa arkea ja juhlaa ja joille voi soittaa tai käydä vierailulla. Voi hassutella ja nauraa, suunnitella tulevaa. Sitähän me kaipaamme. Toiset vähemmän, toiset enemmän, mutta kaipaamme kumminkin. Meillä nettiteitse tarjolla olevat ryhmät ovat enimmäkseen jonkin harrastuksellisen toiminnon ympärille rakennettuja. Miksi harrastusten kautta? Koska harrastukset ovat luontaisesti ihmisiä yhdistävä helppo tapa kokoontua ja ne saattavat johdattaa osallistujia toisiin vastaaviin ryhmiin. Ihmisten luo. Mitä enemmän osallistuu meillä ja muualla, sitä enemmän on mahdollisuuksia tavata niitä henkilöitä, joista joku tai jotkut jäävät kavereiksi, jopa ystäviksi. Harrastuksissa on toki muitakin isoja hyötyjä ihmisen hyvinvoinnille, mutta puhutaan niistä toisissa jaksoissa. Kuka meille voi sitten tulla? Eli meillä ryhmiin voi osallistua jokainen aikuinen, joka kykenee kunnioittamaan yhteistä, rakentavaa ja ystävällistä ilmapiiriä. Meillä on tärkeää, että jokaisella on tila, turvallinen tila, ja että jokainen tulee nähdyksi. Sen takia ryhmillä on myöskin sellainen osallistujamaksimi, että niitä ei kasvata liian suureksi. Myös minä olen niissä ryhmissä läsnä ja yhdessä ryhmäläisten kanssa osallistun käsiteltävä aihepiirin kehittelyyn niin, että tuokio palvelee tavoitteita. Ryhmätarjontaa toki kehitetään asiakkailta saadun palautteen mukaan, samoin näiden podcastien sisältöihin ja matkojen teemoihin ja ajankohtiin voi esittää toiveita. Ihan alkuvaiheessa puhelinpalvelumme toimii varauksen mukaan tiettyinä kellonaikoina, sitten näkyvän tarpeen mukaan, asiakkaita saadun tarpeen mukaan sitäkin.
kokonaisuutta myöhemmin muunnellaan. Pääasiallinen toimintatapamme on kuitenkin ne ryhmävideotapaamiset, koska ne kokoavat konkreettisemmin ihmisiä yhteen ja voivat olla alku ja ensimmäinen askel elämäntäyteisempään elämään. Palvelemme tällä hetkellä pääosin suomeksi. Det är ju också möjligt att prata på svenska då mina svenska kunskaper är begränsat och till en början är det jag själv som instruktör för alla grupperna. It's also possible to communicate in English, and if needed, we can arrange some English-speaking groups. Just tell me. Jos ei ihminen, niin ei voi firmakaan hyvin yksin. Meidän yhteistyöverkostossamme on terapiatyötä toteuttavia, on liikuntaan, hyvinvointiin, kirjoittamiseen, käsitöihin erikoistuneita yrittäjiä sekä pari matkatoimistoa vastuullisina matkanjärjestäjinä. Me haemme aktiivisesti yhteistyökuvioita eri kuntien, järjestöjen ja yhdistysten kanssa sitä mukaan, kun asiakkaitamme selviää, millä paikkakunnalla tarvitaan ja mitä tarvitaan. Me siis palvelemme koko Suomen laajuisesti. Meidän tehtävämme on lyhyesti sanottuna mahdollistaa ja yhdistää, ja kun se onnistuu, asiakas ei ole enää yksin, eikä hän enää tarvitse meitä. Pari sanaa siitä, mitä me emme ole. Vaikka lähes kaikki työntekijät paria poikkeusta lukuun ottamatta ovat eläkeikää lähestyviä sairaanhoitajia tai lähihoitajia, me emme ole terapiaa tai muita hoidollisia tai sosiaalisia palveluita tarjoava yritys. Mutta yhteistyökumppaneissamme on sellaisia. Tarvittaessa sitten voimme keskustelussa tuoda esille asian ja ohjata terapeutin tai terveydenhuollon palvelun piiriin. Me emme myöskään ole seuralaispalvelu, etenkään deittimielessä. Siihen löytänette netin kautta muita palveluntarjoajia. Me toimimme yksinäisyyden, ennaltaehkäisyn ja vähentämisen puolesta ihmisenä ihmiselle. Se on meidän pääprioriteetti. Siis kuuntelemme, kun kuuntelijaa tarvitset. Mahdollistamme niitä yksinäisille suunnattuja ryhmätapaamisia ja ryhmämatkoja, ja näiden kautta yhdistämme ihmisiä vähintäänkin saman harrastuksen ympärille. Toki vapaaehtoisetkin ei-yksinäiset saavat osallistua, ei sitä rajoiteta niin, että olisi pelkästään kriteerinä yksinäisyys. Me lähestymme tämän jakson loppua. Kiitos sinulle ajastasi. Ihanaa, kun kuuntelit. Näitä lyhyitä informatiivisluonteisia podcasteja julkaisemme pari kertaa viikossa. Seuraava kertoo matkasta ja seikkailusta, sen monessa eri merkityksessä. Pidempiä ja viihteellisempiäkin keskusteluita vierailijoidemme kanssa julkaisemme pari kertaa kuukaudessa. Muun muassa kirjailijapariskunnan rouva Tiina Utoslahtea jututan ensimmäisessä pitkässä podcastin julkaisussamme. Meinaa jos sanatkin mennä solmuun, on sen verran intoa itsellä. Löydät meidät somesta. Tervetuloa kanaville. Ja Eija ja tuttu tunne kiittää. Voi hyvin.